No niin, Olli. Ollaanko valmiina? Eli joku 1.15. Häh? Eli eka kierros on 1.15. Alle 1.20 joka tapauksessa, sanotaanko niin? Kello on tässä. Oota vähän. Joo. Pahalta tulee tuntumaan. Eli se on siitä kestävää. Ja sit jos tulee pistosta tai jotain, niin sit elämä ei ole kiinni siitä. Muista. Mut sulla on kykyjä. Mukavaa se ei tule olemaan. Mut se on vain, mielellään selvitään yhdellä vedolla. Ja jos ei tää kello lähde käyntiin, niin mä huudan takas. Paikoillenne. Valmiit. Hep! Hyvä. Hyvä vauhti. Himmaa vähän. Loistavaa! Pitääkö liian lujaa, se nähdään nyt. Hyvä, anna mennä. 1.10 oli. Älä himma liikaa. Hyvin menee. Nyt menee todella kovaa jätkä kaveri. 1.10 eka kierros. 15 sekkaa. Vähintään vähän ehkä liian lujaa, en tiedä, jos Olli jaksaa. Laitan kameran alas. Kello juoksee koko ajan. Hyvin menee. Katsotaan miten jaksaa. 1 kierros takana. 800 tulee täyteen, kun kaveri näkyy tosta ja juoksee suoraan. Hyvä Olli. Mä tiedän. Se on enää tänne asti. Hyvin menee. Paina vaan, tuntuu pahalta, mene vaan. Kaikki peliin! Täällä on maali! Kaikki peliin! Tulla vaan! Ihan loppuun saakka, mä tiedän, että painaa. Tuu vaan! 60 metriä! Tulla vaan! Tähän, tule! 200 metriä! Aika! Nyt! Aika näkyy tässä. 3.06. Kipeä aika. 2.58 oli tossa, kun se oli 30 metriä jäljellä. Poika, ota kello, pidä sit tossa, katsotaan. Miltä tuntuu? Onko sairas laji? Ei tarvii enää juosta. Se oli siinä.